Se on nakilla ja ottako heiloa. Lumikenkiä kanssa vähän liikenteessä. Aika upeata maisemaa täällä. Koira vetää jotain keuhkoissa. Hiki täällä meinaa tulla, kun tunturi vetelee ylös alas. Ei täällä enää mitään hirveästi ole ylös päin menoa, mutta mökiltä hetken matkaa tultu, jos on tuolla tuolla päin melko pitkällä. Lumikenkäkelit parhaimmillaan ja suksekko olisi, niin olisi vielä komeampaa. Vihdoin viime tuli ihan nätti ilmakin. Hauskan näköinen kello. Joo. Mikäs täällä on olles? Mitä siellä nuka on? Mitä? Mitä siellä on? Häh? Mitä? Täällä oli vähän vetämässä jäkälää. Maisemat on kyllä kohdilla. Jaha, taas uusi aamu ja lähdetään pilkille tuonne suuntaan taas lumikengillä hipailee. Vajaa kilsan verran. Keli on ihan saakelin hieno. Ei se tästä oikein hienommaksi voi muuttua. Eilen loppu lumisateet ja täällä on tämmönen vähän niinku koskematon hanki joka puolella.